No niin, ja oikein hyvää päivää kaikille. Se on sulla täällä tänään. Nyt tällä kertaa tehdään vähän erilaista videoa minun kanavalle, mitä ei ole kyllä ikinä ennen nähty. Nimittäin tehdään tämmöistä nostalgia-pläjäystä Aapeli-videoa. Nimittäin, kuten näette tässä eessä olevassa uutisessa, eli rakkaat aapelilaiset, muutoksen aika on käsillä, sillä Aapelin taateliostojen mahdollisuus lakkautetaan perjantaina 23. marraskuuta. Taatelilta voi ostaa yhä perjantaina asti ja lakkautus astuu voimaan perjantaina aikana. Olemassa olevien taateleiden voi edelleen käyttää niin peleissä kuin pelimerkkien ostamiseenkin. Aapelin pelit ovat toiminnassa aina 7. tammikuun 2019 saakka. Me Aapelin ylläpidossa haluamme kiittää kaikkia kuluneista vuosista, toivotamme iloista jouluodusta, mukavaa jatkoa kaikille pelaajillemme. 21.11.2018 on uutinen julkaistu jo tänään 16.12.2018 ja kello 14.30, eli taateleita ei voi enää ostaa ja Aapeli siis lakkautetaan kokonaan ja tämän takia ajattelimme tehdä, täällä on mukana tosiaan Patsinen ja Jere, sanokas tervehdykset. Eli mä oon se ministeri joistakin muistakin sun videoista ja riimeistä, moi. Joo, moi. Ja nyt olisi tarkoitus siis nostalgisoida sillä, että käydään videon kulku, käydään kaikkien meidän hahmosivut yksitellen lävite. Mä oon siis monta on tehnyt tässä. Silloin kun pelasi alakoulussa tätä paljon, niin tuli monta tehtyä silloin aikanaan ja sen jälkeen pelataan tykkipeliä, Bombermania ja lentokonepeliä, kaikki nämä nostalgisemmat. Tykkipeli mulle ja ministerille varsinkin, jolla on paljon pelattu, se on erittäin hauska peli. Se on mainio. Se oli mainio eilen Kiireen kanssa. Joo, mä laitan linkin vielä tähän uutiseen niin kauan kunnes tämä sivusto on voimassa, niin se uutinen on varmaan luettavissa, jos haluat itse vielä käydä tsekkaamassa. Ja eiköhän mennä ensimmäisen sivun pari, eli minun ensimmäinen käyttäjä on Onni345. Ja tämä on tosiaan luotu, täällä lukee 14.11.2009. Ja mistä tämä Onni345 tulee meidän vanhasta kanilemmikistä, tulee tuo Onni sitten tähän, ja sen mä sitten toin tänne Aapeliin. Ja tähän muistaakseni käytin joskus 30-20 Aapeli itse on käyttänyt tähän hahmolle. Tällä voisi ostaa pokerimerkkejä ja muuta vastaavaa. Ja mitäs täällä on? Aamusivua 20 kertaa katsottu. Tuossa on vähän noita tilastoja. Ja täällä on vanha kunnon kysely. Nyt täytyy tehdä kesälomalla, syödä karkkia, uida. Ja täällä itse asiassa lempipelitkin on aika sopivat laitettu tänne. Tälle sivusta tykkipeli, lentokonepeli ja linnoitus. Ne oli oikeastaan ne mun lempparit silloin. Ja täällä on tää vanha kunnon kuvaus. Moi kaikki, olen onnekelmallis. En käy enää Aapelissa kovin paljon, mutta kaveri pyynyt hyväksyä tavallista. YouTubesta minut löydät. Sitten on linkki tuossa. Käytän katsomassa kanavani. Kiitoksia yhteistyöstä. Ja sitten täällä on lempparit. Kesäloma, PlayStation 3, Slim, YouTube. Selvästi erittäin vanhat nuo tehty. Täällä on itse asiassa, mitä mä oon jotain blogiakin joskus kirjoittanut. Täällä on joku, tossa on Patsisen videoita. Yes. Täällä on tosiaan Patsinen teki aikanaan Bombermanin atomipommi, ei jos on iso. Sitten tykkipelivideo 23.2010 tehty. Sitten täällä on Bombermania läpipelailua ja kaikkea muuta. Läpipelailua Bombermaniasta. Okei, ei läpipelailua, mutta pelaamista. Mitäs muuta täällä? Ei, tässä on mun hieno hahmo. Itse en koskaan kruunoa tässä ostanut, mutta galleriassa täällä on 2010 käytetty kaikkia tämmöisiä hauskoja animaatioita. Ei oikeastaan viimeistä kertaa näette, tämä on minun vanha hahmon 14.11.2009 tehty tuo hahmo. Katsotaan nopeasti. Niin, täällä on itse asiassa kaikki nämä pelitilastotkin. Joo, pelattu 51 peliä, voitot 31%, rankin kakkosena. Oho. Täällä on nämä kaikki pelitilastot, en muuten, joo. Ei kai siinä. Kyynel, tätä ei enää kauan ole täällä. Kaikki rahat menee hukkaan. Seuraavaksi on sitten mun toinen hahmo, Pallosalama 78. Tästä mä en muista, miksi mä oon tän luonut. Muistaako Pasi, onko mitään hajua, miksi mä oon tän tehnyt? Tällä on nimellä. Siis on joku 5 käyttäjää, Pallosalama. Mä mietin tää nimeä, että miksi mä oon tän nimennyt Pallosalamiset 8. En tiedä, varmaan halusin joku erilaisen. Täällä tosiaan mä ajattelin, että mä teen varaa käyttää ja tää on sitten 13.11.2019 tehty. Eli seuraavana päivänä Onni luomisesta.
Ja mitäs täällä? Mulla on taatelta 320, on oikeesti, ja kaikki huippu on säästänyt kaikki. En ole tilannut yhtään taatelta. Jos ette usko, kysykää Riksa. Hän todistaa, että mulla on taateleita sen verran. Ihan vaan Riksalta kysykää. Niin, kysykää Riksalta. 2013. Täällä on samat kyselyt myös, mitä täyttää kesälomalla. Ja no tuolla on samat lemparit. Tässä ei mitään muuta ihmeellistä oikeastaan. Tällä sivustolla. Mitä tää lintu täällä? Täällä on hauskoja näitä boxpalloja ja muuta vastaavaa. Joo. Eikä siinä. Sitten kolmas käyttäjä pakkivälivoltti. Tää oli jostain, oli joku meemi alakoulussa. Päkkivoltti, voltti, päkkivoltti. Oli aina, että heitä tuolta uimatornista. Ja tää on 38.2010. Tää on vähän paljon myöhemmin jo. Ja mitä mä oon näilläkin tehnyt, mä oon vaan kerännyt taatelit joka päivä. Tälläkin on 216 taatelia. Onnilla on 275, Palloselma 216. Niin mä muistan, Palloselma mä aloin sen takia, että mä voin siihen kruunuun säästää. Niin olikin jo. Ja se oli 250 muistaakseni maksu. Pakki voi tulla mitään ihmeellistä täälläkään. Tää on tämmönen perussivusto. Nää oli jotain ilmaisia. Täällä on jotain Iltalehden näitä juttuja. Näitäkin sä laittaa näillä hahmoilla lehdet kädessä. Sitten on... sen jälkeen on... Ei hitsi, mulla on muuten... Damn! Mä oon jättänyt tänne väärät hahmot. No ei mitään. Sitten on KVG-välipojat. Tämä minä ja Riksa, hyvä ystävä, me tehtiin alakoulussa. Tehtiin meille tämmönen yhteinen käyttäjä. Tehtiin aikana Aapeliin. KVG-pojat, meillä oli sama salasana oli tossa. Tää on 38.2010 luotu. Tämä ajattelin, että tehdään vaan yhteinen käyttäjä. Ja kuvauksessa on näköjään laitettu venäjäksi tänne jotain. En ole varma, mitä tässä... Airi Kuu, joo, vissi. Sitä lukee no, moi joo. Kaikki. Päriseekö? Joo, ei. Täriseustan ei, en tiedä. Kukaan ei ole vastannut. Voi ei. Tämä on sellainen lumiukko. Sitten Mr. Väli Suolu on tehty. Täältä se mun suolunimi on lähtenyt liikkeelle. Ja sitten mä oon jotenkin yhdistänyt tuosta Onni 35. Olen täältä yhdistänyt. Sitten on 35 ja sitten tästä Mr. Suolusta on yhdistänyt. Niin. Sitten tuli Mr. Suolu 35. 35 siitä sitten, ja siitä on kehittynyt sitten pelkkä suolu ja suolupelaaja, niin edelleen. Täälläkin on samat mainokset YouTube-kanavasta. 4.09.2010 tämä luotu. Mistä suolu keltavino silmä, oot ystäviä nyt. Selvä. Ja täälläkin on nämä iltalehjutut, joo. Sitten mennään seuraavaksi ministerin Patsisen käyttäjälle, Patsinen 12. Tää on luotu 14.04.2010 ja Patsin on kaveri Jynkky 1.3 kanssa ja Nuuhku 01 ja Pakkivaltin kanssa. Tää on hyvin, hyvin komea käyttäjä. Muistelemme lämmöllä Patsisen käyttäjä myös. Myös tämmönen pinkki ihana tää sivusto. Ja sulla on näköjään 5 vuotta aapelitunnus voimassa. Oho, tommonen saavutus. No kyllä. Oho, ootpas ollut ahkera. Mullakin on tällä näköjään 5 vuotta. Sitten on ministerin toinen käyttäjä, Pummipatsinen 666. Täällä on kuvauksella, että Kristo. Ja tuo on lisätty 2010, että ties vähän mitä meno silloin. Se oli hyvä. Tämä on kyllä. Se oli hyvä vuosi. No joo. 10.05.2010 tuo on luotu. Sitten sä oot myöhemmin tuon kuvauksen laittanut tällä. Joo. Tääkin on 3 vuotta aapelitunnus saavutus täällä näkyy. Täällä on kaverina Onni 35. Tämmönen muistamme Pummipatsista. Ja sitten Jereen käyttäjälle, Kekee 112. Ja tää on itse asiassa, kun nyt vertaa, niin mulla on 14.11.2019 ja Jereen käyttäjä on tehty 05.06.2019. Eli Jerellä on vanhin käyttäjämistä kaikista. Tästä pienet. Joo, on siisti. Kyllä. Jereellä täällä lukee asunpaikka Huittinen. Se on tänä vuonna muokattu. Mitä katsoit sä ennen lukenut sitten? Mä muokkasin äsken, mä tein ne hymyjä pois. Okei. Okay. Lempparit, heavy metal, sienet, Facebook. Jerellä on puolustus. Ei, se ei ole päivittänyt sienet. Jerellä on lempipelit, puolustus, pikses, kuva-arvoitus. Oliks muuten Patsisella, Pasilla ei tullut ollut mitään lempipelejä täällä laittunut, ei oo. Jerellä on sienet, on kyllä tuolla lempparit. Sulla on tuolla Koilu, Fani, Akupakku, Perkki, Antsu, Isopoika, KT.
Maldin. Kyllä. Nyt on aikalailla käyttäjät käyty ja linkki tosiaan tuohon uutiseen vielä löytyy alhaalta. Jos haluatte tulla vielä kerran vielä nostalgisoimaan ja pelaamaan näitä Aapeli-pelejä. Mietit, pitäisikö tästä streaminkin pitää myöhemmin. Joo, nyt on kaikki käyttäjät käyty läpi, mä kävin nuo mun aikalla aikajärjestyksessä. Ja tosiaankin, tuossa oli tuo Patsen video, tuo 23.2010 luokkakoulutus. No sienet on kyllä kovia. Niin ja joo, kaikki käyttäjät käyty läpi, viimeistä kertaa te näette nämä, ollaan yhdessä teidän kanssa nostalgisoitu. Tässä näette vielä minun vanhemman käyttö on niin 5 sivuston. Täällä on kaikkea hienoja näitä, mitä nämä animaatioita laitettu, diskopalloa ja muuta vastaavaa. Ja tämä oli kyllä niin kaunis, tämä sininen väri sopii mulle erittäin paljon. Sitten lähdetään pelaamaan. Aloitetaan meidän kaikkien rakastamalla parhaalla nostalgisemmalla pelillä, tykkipelillä. Se on kyllä. Se on kyllä, tämä on kyllä hieno. Ei oteta mitään mahdottomia kierroksia, mutta joo, aloitetaan tykkipelillä. Kannattaa muuten sitten niin tähän väliin sanoa vaan, että jos tätä sivua meinaa käyttää vielä, niin kannattaa käyttää semmoista selainta, joka tukee Flash Playeria vielä. Eli ei Chrome tai Firefox tai niin on, tämmöistä. Se pitää Java Flash Playeria pitää tukea, eli mäkin olen nyt Internet Explorerilla pelaan tätä. Niin mäkin. Pitäisikö me ottaa kuin 5 kierrosta? Ei varmaan kannata kovin paljon tähän no ei. Ja tämä on vaikka silleen, että aseiden jako vaikka on vähenevä, tai ei kun en minä tiedä, päätä itse. Eikö mä voi tehdä? No niin, voit. Mä teen kaikki, aseiden jako. Niin joo, mikäköhän olisi paras? Vaikka pysyvä itse asiassa, eikö mikä se muuten on pysyvä? Vähenevä, kaikki aseet alussa, ei tule uusia kierroksen jälkeen. Eikö pysyvä on sama, että kaikilla on sama, otetaan vähenevä. Koska tässä on, että kaikki aseet alussa, uusia ei tule kierrokselle, joo. Joo, se on hyvä. Samaan aikaan miettimisaikaa, laitetaan tuohon reilusta aikaa. Tuuli, normaali, suutarit, käytäis laittaa ei. Pisteet saa selviytymistä tuhoamisesta. Tässä on meidän viimeisen nostalgiapeliksi. Onko teillä jotain sanottavaa tykkipelistä? Jotain. Tämä oli kova peli, tämä oli paras. Parempi kuin mikään peli. Kaunista. Niin. Tää oli kyllä, tää tuli pelattu. Tää oli kyllä lapsuusnostalgia ja parasta ikinä. Okei, pelaaja 3 kierroksia, 5. Ja sitten tuo vähenevä otetaan. Ja, joo, tehdään uusi peli. Salasana tosiaan moi sitten tuohon. Moi pienellä. Niin, klaani Starsepät. No niin. Olen täällä. Mä oon jossain klaanissa. No, niin. Vaihda asetta. Hei, miksei mulla ole tätä SS20? Joo. Aloittaa vaikka tommosella. Tästä tämmöstä. Tuolla on tästä. Rippinä. Nyt pitää käyttää tohon. Ai niin, mä en voi hirveästi kyllä sanoa, mitä sä käytät. Nyt se kärsii. Oh no. Te ette muuten voi oikein hyvin tällä hetkellä. Et voi kohta sääkää. Et voi sääkää. Pahoittelut. Pahoittelut. Tää oli. Pahoittelut, Tire. Käytetään lämpöhakeutuvia ohjuksia. Jere, tapassa. Osu, ei! Ei. Oi. Mä otin ekaan kierroksen. Ei, se on. Mutta eikö tässä saa, me ei siis saa SS20 ollenkaan tässä. Mitä eivät? No niin. Mä olisin käyttänyt sen heti tuossa. Mikän? Mä en, no ihan sama. Ei voi mitään. Joo, ei voi mitään. SS20 on siis se eeppisi asetus, se räjähdys. Aha, jaa, sä suojasit itses. Ja tosiaan, tähän tuli jälkeenpäin yksi juttu, suojakilpi ja teleportti. Nämähän tuli vielä myöhemmin tähän käytettäväksi. Nämä voi ostaa yhdellä taatella siis. Näitä ei ollut alussa.
Ja mä tein aina semmosen, tein jossain tavalla, että tein semmosen tempun. Aina kun kaikki lähetti sen SS20-ohjuksen, se mikä siis tuhoaa ykkösellä, se on semmonen kunnon räjäys, niin aina ostin ton suojakilven siinä vaiheessa, kun se käytettiin. Rölli. Kyllä. Oho, nyt mennään ja muuta kyllä. Otan tämän keittää. Mitäs sitten? Käytetään tämmönen vaikka. Tämmönen tosi hauska. Osu, osu, osu! Oho! Ei! Ei! Meni vähän ohi. Käytetään vähän tämmöstä. Ei, ei! Voila, voila! Aha! Okei, oh, mussa on muuten nää pilvet. Mä otan damagea näistä. Noniin. Asiaa. Kosto oli näköjään sulla on niinku... käytäis tosta... Tää on tommonen... Mirvi tosta. Rip minä. 68%! Nyt otettiin damage. No niin, sit seurataan. Tarkkaa mitä patsinen ja keke tekee. Oho, nyt oli ovella vetu. Oh. Oi oi. Jere voitti. 3-2-1 on tilanne. Mä käyn sun klaani on Stars jäpät. Niin mä just mietin Stars jäpät. Mä oon vissiin tämmössä klaanissa. Mä en tiedä, onks tää hyvä asia, että mä oon keskellä. Sori Jere. Mä teen tämmösen. Ei! Se ei osu sinne. Ei! Ei! Asiaa! Tää oli kyllä... Tää on aina tää miinuspuoli tykkäpilässä. Jos johonkin keskellä spawnaa, että tää on niinku kolme, niin ei oo hyvä. Mä voin huudella tällä asioita. Ei, mä oon tässä kauheessa kuopassa. Tää on parasta aina, huutaminen tässä. Asiaa. No niin, katsotaan tarkkaan, sieltä ampuu keke ja patsi, niin kumpi osuu? Oho, patsi se osuu. Otin semmonen pienen damagemäärä. Kekeellä on tuolla tommonen suoja tossa, tommonen pieni suoja tossa. Ja... Oho, no nyt tuli tarkkaan. Nyt näyttää siltä kyllä, että patsilla on kyllä enemmän helttiä. Sitten näin. Miten käy kekeellä? Ja se on... Se iski sieltä hakeutuvia. Oho, patsinen johtaa. Oo, ei, mä oon keskellä. Oon moro, Jere. Miten menee? Meillä kaikilla on näköjään yksi roundin voitto. Oi. Nyt käytetään... Asia. Tämmönen. Yylä alkava ase. Ei nää pilvet tule mua kohti. Ei. Hyvä. Sitten voitaisiin tämmöstä käyttää seuraavaksi. Mulla lakaa. Ei lakaa enää. Joo, nää pilvet tosiaan mä otan. Se oli Jere. Jereen tuoni oli siinä. Tuhoutu. Plus yksi. Rip. Musta tuntuu, että Pasi tulee tämänkin voittamaan. Ehkä. Koska mulla on nää pilvet. Mä otan sitä pilvistä. Jatkuvaa damaake. Ammutas tosta tommosta. Joo. Joo. Tää oli tässä. Siis Pasi on kyllä nyt niinku huhhuh. Tänään mä oon liekes. Ei, mä oon keskellä. Ei, ei. Jere, tuota tuo Pasi tossa. Pasi on tuo alamäessä. Itse mä käytän tämmösen. Testissä tänään. Kato sitä. Hehe. Piti käyttää tähän taatelin. Pasi on tuolla. Mitäs mä ammun tämmösen sinne? Oho, tuo tuuli on noin kova. Mä huomioon sitä. Hei, kato! Kato! Yes! Hyvä, Jere. Moitta! Tiedät sä mitä? Sun viimeinen tykkipeliura oli tässä. Moitta! Viimeinen elämäsi oli tässä. Patsinen ei enää hengissä tämän meidän viimeisen Aapeli-videon aikana.
Oh god. Nyt täytyisi vielä tää Jere saada tosta. Tehäs tämmönen. Ei, nuo pilvet tulossa mua kohti. Otas tommonen varma osuma tosta. Tommonen täsmä ohjus tässä tänään. Ei, mihin se meni? Häh? Mitä? Mä ammuin semmoista täsmä ohjus, se meni Ei. Nyt kyllä loppuu kortit kesken. Mitäskö... Mitä mä ammun suu? Olisiko... Tähän. Tommonen vohveli tosta. Tommonen tosta. Oho. Ei pilvet tule. Ei ne osu sun, ne menee ohi. Ei, ja ammatin damaaket. Otetaan tosta... Tosta tommosta. Tuolla voi olla tollasta. Kuka tulee voittamaan meidän viimeisen tykkipelin? Damn! Ja Patsinen 2 voitti. Onneksi olkoon. Voitit tämän meidän viimeisen nostalgia-videotripin tykkipeli. Miltä nyt tuntuu? Nyt mä kyllä juon. 6-5-4. Näin päättyi nämä kierrokset. Tämä on se perus. Urheilta kysytään, että miltä nyt tuntuu. Joo. Näin kävi. Patsinen voitti. Mä tuli toisena. Erä tuli kolmantena. Jep. Ja seuraavaksi... Mennään sitten meidän toinen peli, mitä on paljon pelattu tässä aikana, eli Bombermania. Kaikki tietää Bombermania. Osaakaan mä enää sitä toivottavasti. Kaikki tietää Bombermania Applissa. Ne, ketkä on joskus tätä pelannut, niin ne tietää. Ne, ketkä varsinkin oli korkealla rankilla. Aleksi 1-1 on... Oh boy. Selvä päivä on parhaat tässä. Ai niin joo, mullahan tässä ihan jäätävästi näitä. Mulla on täällä niinku aikapommi 85, laasersäde 25, atomipommi 11. Ah niin, peituvin juttu jo. Niin. Ei, mutta näitä on voitettukin. Kilpi 10, haamu 55. Selvä päivä. Teinkö mä meille lobby vaikka? Joo. Mä teen tässä salasanalla. Ei kun hetkinen, saaks tähän? Tehän selviytyy ja maksimi 3. Peliin pääsee vain ystävät. Te ootte... kavereista aloittelijoita päästä. Joo. Joo. Lähdetään pelaamaan viimeistä Bombermania-peliä. Eikö hetkinen, et sä tätä olla mun kavereista tuolla käyttäjällä? Oon. Ootko mukaan? Eiku en muuten ookaan. Niin et muuten ookaan. No miten mä laitan? Laitanko mä tähän, että... No okei, hei. Ootteks te siinä liity haluamisen peliin? Siinä on muutenkin salasana. Eikö tuu ei olemaan niin mitään väliä? Ei saa. Ai jää. Ootteks te siinä liity haluamisen peliin kohtaan? Olen. Noniin, mä teen pelin nyt, niin liittykää äkkiä. Tähän mahtuu vaan 3. Noin, liittykää. Joo. Noniin, te pääsitte. Oho. Mites tää liikkuu? Oh god, ei mä tapaa itteni tässä alussa. Liity peliin. Oh god. Noin. Eli käytännössä tää toimii tälleen, että painetaan tabista. Paina näitä nappeja, niin lähetään lentoon. Painetaan, etsitään pommeja liekkejä ja tavallaan pommitetaan. Tarkoitus on, tässä on selviytyjä ja sitten joku pistejahti. Me ollaan tämä perus selviytyjä, mistä tämä aina on lähtenyt liikkeelle. Eli se, mikä selviää jo pisimpään, niin voittaa tämän pelin. Ja tässä on tarkoitus kerätä kaikkia näitä voimia, niin kuin mä sanoinkin. Mokan! Ei, et jäänyt jumiin. Mitä? Nyt joku kärsii. Oho, ei. Oho. Ei mä osu, ei joku osu muhu. Nyt mä tiedän ainakin sen, että teillä on vaan yksi pommi. Silloin jos tässä on paljon pommia, tähän saa toisen helposti loukku. Pitäisikö me aloittaa tää? Ja nyt kun tavallaan kaikki on tuhoottu, nyt alkaa tämmönen dead. Miksi tämä voisi olla survivals jutuksi? Eli joo. Nyt tässä alkaa nämä laatat pyörii. Ja nyt pitää sitten vaan selviytyä. Oh, aha, meillä on... Oh! Oh! Oi, oi, trappi jäi. Jee! Miksei tässä kuulu ääni? Mitä tapahtui?
Hei, tuu äkkiä takas. Ok, tää takautu mulla. Tää siis niinku tää peli. Ok. No liity äkkiä. Odotetaan lataa. Joo. Flash aiheuttaa tällaista. Oho, mulla ei ollut ääniä päällä. Ei, tänne tuli ku virolainen. Joo, lähetään pois. Heitä se pois. Aha, no ei sitten. No mä teen uu. Virolaiset. No niin. Mitä? Ootteks tässä Bombermania aulussa? Ollaan. Ihan kohta. Mä teen uuden huoneen nimittäin. Odota. Joo, sano kuot. Rabbit. Ihan odota selainta. Otetaan toinen vielä. Mulla on siis puhuttu peliä nyt kokonaan tosta. Harmitti. Tossa pitää, tärkeä on se äänimaailma myös. Ja vaaran, joo. Otetaan ministeri. Joo, joo. Selan ongelmia tuolla, että se tulee, niin tota... Kyllä, huhhuh. Kyllä on surullinen. Noni, ootteko valmiita? Nyt haluamaan se, joo. Peli on tehty nyt. Liittykää. Tänne ei tule mitään virolaisia. No niin, kaikki on pelissä. Mulla on peliäänetkin. Aha, mulla on ilmanen aikapommi. Itse asiassa sen välillä ilmaisiakin näitä tehosteita. Jep. Jere elää tässä. Päättäen. Dling. Legendaarisi jääny. Dling. On. Kerään kun teho. Aha, sinne meni liekki. Kerrinkö se peliin vielä? Aha! Tereko on haamu. Tereko on haamu. Mitä? Suolu Oho. Suoli pikaosta. No. No. Ei! Yes! Yes! Ei! Otetaan vielä kolmas. Joo. Aa, Jere voitti tois. Kuka voittaa viimeisen erän? Mulla on tässä muuten näköjään pisteet yhdessä 1456. Kekellä 36. Patsilla -1. Oho. Synkkää. Oh no. Oh god. Oh god, mä käytin vaan atomipommi. Ah, tää menee tälle. No hyvä, tietää nyt. Sä halusit throwbackia atomipommi video. Semmoset sieltä. Oh god. Meillä on noin pitkät liekit. Mikä toi punainen piste? Laaser sitten. Mulla oli ilmanen semmonen. Wow. Mikä toi punainen piste? Voitin aika tämän. Mennäänkö me vielä vai? Näköjään sallista. Vai mennään kyllä? Joo. Potentiaalisesti vaarallisin. Aika pommi. No niin, sitten lähdetään viimeinen Bombermania peli lähtee nyt. Hei, taas mulla on ilman lasersede. Jere, et sä oikein ennen nähnyt tuon lasersedet? Oo, mutta mä muistan, että se on punainen piste. Totta. Nyt
tulee kyllä huomioon. No mä en saa niitä melkein missään pelissä, vaikka... What? Tapoit sitten. Mä en osaa. Ei! Ei, ei, ei! Oh god. Come on, let's go. Tota... Aha. No nii. Nyt se kärsii. Oh god. Toivottavasti sulla ei ole paljon vielä. Tapoit sitten itse. Näkymättömyyden voiti. 10, 55, 76, 10. Ton verran mulla on kaikkien tilasto. Joo, paras tarkkaampuja. Patsinen potentiaalisesti vaarallisin patsinen. No niin, ja sitten mennään viimeistä peliä tässä videossa, ja se on lentokonepeli on sitten seuraavaksi. Se on täällä. Viimeisen nostalgiavideon ajaa. Joo, ja muistakaa tosiaan, linkki tähän uutiseen ja tähän sivustolle löytyy kaikki tuolta alhaalta, jos kiinnostaa vielä käydä pelaamassa viimeistä kertaa. No okei, tiedätte kyllä varmaan, miten A-peli löytää, mutta tota, kuitenkin. Hetkinen, niin tää menee kiinni 7. tammikuuta. Joo. Mennäänkö tähän moi huoneeseen, koska mun mielestä se maksaa taataleita tuo huone. Onko muistaakseni? Onko? No, että mä kokeilen, luo huone. No kokeile. Okay, kyllä tää maksaa. Juutalaiset. Joo, tää, oli, no, tää on tosiaan aina ollut vähän tässä lentokonepelissä. Siis tässä ei niinku valmiita huoneita ees. Tää on niinku, sekin on vähän jännä. No, mennään tähän moi huoneeseen. Joo. Jatkuva. No niin. Tästä hetkinen. Mä oon natsi. Mä muista kumpi. Okay. Konekiväärillä, joo. Sitä toimii. No tästä. Mitä tää on? Okay. Mistä tää ampuu? Mä en muista enää. Kontrollista ampuu. Shift on pommi. Sitten jos sä panat tosta, mikä tää on? Välinäppäin, missä sä voit hypätä laskuvarjolla. Pasi, miksi sä mukuun pelaa samassa tiimissä? Ollaan. Ollaan. Mä tein itse vaan. Mistä tää aukaisee laskuvarjo? Samasta näppäimistä kun hyppäät. Okay. Tälle pienelle ihmiselle. Hei, vois tehdä muuten, hassun pitsi, mutta tuohon mä teen base. Jihadi. Nyt se kärssii. Tää on aina hauskinta, kun kaikki koittaa sit sua pommittaa, jolla tapaa tappaa tässä. Hyppää laskuvuudella tähän ja tuhoa toisen basein pistolilla. Mä en osaa tätä. Mä tuhoan teidän basein pistolilla. Sit tietyillä lentokoneilla on vaan nuo pommit. Damagemäärä, se on vähän aikaa. Koko ajan kuin vähäinen. Tässäkin start. Aha, peli jumiutu. Oho. Nyt tulee jihadi. Ei! No! Pidennetty itsensä tuhoamisesta. Kyllä, mä kysyn. Mä tuun pommittaa teidän. Siis tää on paras pommitus. Kaikki pommit heittää tuon lentokone shiftistä. Paras pommitus on aina se, että täydet pommit sitten heittää lentokoneen tuohon baseen ja sen jälkeen hyppää tähän ampupistolille. Oho. Mä muistan miten täällä oli, aina kun oli täynnä nää loput, se oli silloin jotenkin eeppistä. Ei pysty no tota settiä. Nyt tää on vähän tämmöstä. Mikä? Pitää mulle ammuksia äänää. Oh god, tapoit.
Tuo on vähän laiska tuo Jere, kun tuolla on vaikea kääntyä. Vähän. Tää on paljon tällä pullon tää salus. Jere, meillä on hyvä pistemäärä. Erittäin hyvä. Paras maho. Onkohan sulla on plussa? Tätä ei sun vaet. Tulkaas nyt. Mä en osaa tätä enää. En mäkään. Syvä tänne. Erittäin. Ne on vaan loppupanokset. Rip. Rip. 2 minuuttia peliä vielä. Kukakohan voittaa? Kukakohan voittaa? Oh. Sitten se yksi hieno peli, että se on linnoitus myös. Tämä itse. Se rakentaa niitä muureja, jos niitä tykkää. Au, se ammui. Vielä on minuutti päälle aikaa tuhota heidät. Mut joo, tosiaan, päivän kysymys. Mitä nostalgiamuistoja, mitä muistoja teillä tästä pelistä on? Pelasitteko te tätä pienempänä? Oletteko ikinä pelannut? Laittakaa ihmisen kommentteihin. Milloin teidän hahmo on luotu tai muuta vastaan. Katsotaan joku striimin pitäis pitää tässä joku kerta. Tähän voi olla porukalla mennä sen lentokoneen peliä tai... Niin sä vaat tulla tomaan tässä. Minuutti. No niin, nyt käydään tuhoamassa. Kerkää vielä etkä ihan diskumpasta, suolumpasta. Noin. Hei, tee yks base, mä saan melkein tuhottu tässä. Äkkiä usko ne. Pari konsen. 7 pistettä. Oh god, oh god. Au. Hei, mä tuhosin teidän keskusvalta lentokenttä tuohon. Jäin eloon vielä. 3, 2, 1. Oo, ympärysvalt voittaa. Oi. Pisteet 10, 100, miinus 132, tuhoutumiset. Tarkkuus 5, tarkkuus 36. On hyvä pistemäärä. Joo. Mitä? Eiköhän tässä. Eiköhän tää ollut. Tämä video on ollut tässä. Tässä oli tämä peliuutinen tosiaan, eli 7. tammikuuta 2019. Sammuu Aapelin servut kaikkialta sitten. Ja tämä on tosiaan aika hassusti tämä peliuutinen laajatettu. Ja Staatelin ostomaus päättyy. Tämä niinku ei suoraan viittaa, että lopettaa. Ja pitäisi itse uutinen lukea. Mutta joo, ei kai siinä. Tämmöiset nostalgia pärinät täällä mun kanavalla vähän tämmöistä vaihtelua läpi peluisiin. Ja katsotaan, milloin tämä video saa ulos. 14.11.2009 on tämä. Aika 16 päivähän tämä on kuvattu, tämä video. Niin jo. Niin joo. Nyt katsotaan. Toi mukaan taas olisi nopeasti, että porukka, jos haluaa vielä pelata tätä, niin tietää. Mä katsoin yhdeltä YouTubetta, tosin bongasin tämän uutisen tästä. Ja ei kai siinä. 7.9. asti tämä loppuu. En tiedä, pitäisikö jouluna tuossa striimata ehkä joku päivä tätä. Aina jouluaattona. Joo, ehdottomasti. Ei vaan joululomalla tuossa jouluvälipäivänä tai jotain tämmöistä. Katsotaan nyt, onko muuta menoa, mutta joo. Ei kai siinä tämmöiset nostalgiapärinät. Oli oikein mukava Aapeli-peli. Pienempänä pelata alakoulussa oli oikein mukava pärinäpeli. Ja ei mitään. Tähän tuli 30-20 joskus käytettyä. Paljon se Jere käytti tähän aikana? 50. Oho, no niin, eli Jerelläkin menee niinku 500.
rahaa tähän. Oliks Pasi käyttänyt tähän rahaa joskus? Ei, mutta Habbohan meni 500. Niin, Habbo meni sen verran, joo. Ei kai siinä. Oikein sulle kiitos, kun katsoitte. Onko täällä vielä loppu sanoa tähän Aapeli-videoon? No ei oikein. Missä solu? Kyllä. Ei kai siinä muuta kuin oikein sulle kiitos, kun katsoitte. Tosiaan linkki tähän uutiseen löytyy vielä tuolla alhaalta, jos kiinnostaa käy Aapeli. Kyllä, löytyy linkki tähän uutiseen, jos kiinnostaa käydä kahtumassa pelaamassa vielä Aapeli viimeisiä kertoja ja nostalgisoida ja muistella tätä vielä lämmöllä, niin melkein pitäisi striimatakin sitä vielä joku. Saanko tuo kuvaruutus ei toimi, mutta joo. Oikein kiitoksia, kun katsoitte. Se on seuraaviin videoihin sitten, kun jaksaa taas läpivuolta pelata. Se on morjesta, moi, ja vielä loppukommentit muilta. No ei sitten. Ja niin. Mä tässä kohtaa menen lataamaan tuommoinen oman ihme oppaa LinkedInistä. Ei mulla muuta. Okei. Okay. Se on morjesta, moi, ja seuraavan kertaan. Heippaa! Moi! Jere sanoo nyt sinäkin. Moi! Morjes! No hei!